Täällä on tylsää. Mennäänkö pihalle? Joo, mennään vain. Äiti, voinko mä mennä pihalle? Tietenkin. Ottakaa naapurin lapsetkin mukaan. Joo. Heippa. Pim pom. Päivää naapurit. Terve. Voiko niin tulla leikkimään? Joo, odotan, minäpä kysyn, onko heidän muuta hommaa, niin odottakaa hetkinen. Miksi sä puhut tommoin? No niin lapset, teille tuli vieraita, naapurit on, niin lähettekö heidän kanssa pihalle? No joo, voimme me lähteä. Joo, mutta älkää viipykö kauan, älkääkä menkö kovin kauaksi. Joo, me tullaan siinä 5 aikaa. Joo. Moi. Moi. Minne me mennään? Vaikka meidän pihalle. Joo, mennään. Hei, kato, tuolla on tommonen metsä. Mennäänkö sinne? Joo. Mennäänkö eka vaikka tonne päin katselemaan, onko siellä mitään? Joo, mennään vaan. Mut musta täällä on inhottava tää nurmikko täällä jalkalla. Niin se on, kun tää on niin pitkä, niin mä uppoon tänne, kun mä oon tämmönen pikkuinen. Joo, mut koitetaan nyt päästä sinne. Joo. Ai. Just tänne nyt jotenkin pääsis. Mikä toi on? En mä vaan tiedä. Nyt katsotaan. Päivää. Päivää. Mitä sä myyt? Mitä tuolla niin? Niin. Mä myyn muffinsia. Okei, paljonko se maksaa? 700 €. Okei. No sitten ei. No niin, mennäänkö me sit vaikka tonne päin? Ei ikinä kukaan ostaa minulta mitään. Okei. Mut mennäänkö vaikka sitten tonne päin, kun täällä ei ainakaan ole vielä muuta toi ihme muffisimies? No niin. Missä se pieni on? Hei, mikä ihme luola tuolla on? Voisiko joku meistä mennä sinne? Mä menen sinne. Okei, mut kato, ette sä ittees, koska muuten teidän äiti raivostuu. Okei. Eikö toi ole huono laittaa vähän pienin tonne? Oi, mitä siellä tapahtuu? Mennään